Joo, ihmisiä on kahta eri tyyppiä. Heikkoja ja erittäin heikkoja. €194, 150 kiloa, pelkkää lihasta. Riku Kiri on Suomen vahvin mies. Hän on myös yksi maailman vahvimmista miehistä. Viime vuonna arvostetussa maailman vahvin mies -kilpailussa edelleen meni vain 2 jättiläistä. Tänä vuonna Rikun tavoitteena on nousta voimamiesten kuninkaaksi. Niin. Urheilu tuli aloitettua, sanotaan siinä heti, kun opin kävelemään. 5-vuotiaana sukset jalkaa ja hiihto oli ensimmäinen harrastus. Sitä jatkui sinne 15 ikävuoteen ja sitten siinä oli ammuntaa, tuli kuvioihin ja 15-vuotiaana alkoi sitten tämä voimailuharjoittelu ja sitä on nyt jatkunut 16 vuotta. Koska menit ensimmäisen kerran punttisaan? 7-vuotiaana. Silloin saman luokan oli toinen kaveri, se oli jo toista vuotta muistaakseni reenannut. Se sai penkkipunnerryksessä enemmän silloin. Mulla oli tulos 32,5 kiloa. Kaveri oli muistaakseni siinä 40 kilon paikka. Ensikäynti punttisarilla vei miehen mennessään. Rautaa nousi hyvässä tahdissa ja vuonna 1982 Riku alkoi kilpailla voimanostossa. Uran tähtihetkiä olivat lukuisat nuorten ja yleisen sarjan Suomen mestaruudet sekä EM-hopea vuodelta 1986. Voimanoston oheen Riku löysi uuden lajin. 86 oli ensimmäinen voimamieskilpailu Suomessa. Sinne mukaan ja sitten siellä hyvä menestys tuli ja siitä se lähti. Mulle ei heti sellainen kuva, että jollain tavalla tässä voisi olla tulevaisuutta. Siinä oli 250 ja 4. Se oli tämän päivän penkki ja sitten jotain vähän apuliikkeitä. Rintaliike ja käsiliikkeet muutama päällä. Kaikkein vahvimmankin miehen taustalla on vahva nainen. Riku Morsian Ljuba Tsikalova on paitsi pippurinen kannustaja, myös itse huipputason voimailija, kehorakennuksen moninkertainen Suomen mestari, jolla on sijoituksia kansainvälisistäkin kilpailuista. Pitääkö miehen olla vahva, että sä arvostat häntä? Sanotaan, että se on yksi ominaisuus. Fiksu ja vahva, niin sehän on mies. Miten Ljuba, pitääkö miehen olla vahva, että sä arvostat häntä? No, vahva ja fiksu nimenomaan, että ei se nyt ainoastaan vahvuuspuoli. Se pitäisi olla henkisesti vahva ja mies. Sulla on myös oma urheiluura käynnissä koko ajan. Joo, kilpailen kehorakennuksessa. Mä oon kilpaillut 4 vuotta, mulla on 3 Suomen mestaruutta, PM-kulta, Euroopan mestaruus viime vuodelta 3. ja 2 kertaa maailman mestaruus 4. Oletko sä kanssa urheilu aina? Ei, minä en ole urheillut koskaan. Minä en osaa polkupyörää ja ehkä 2 kertaa hiihtanut ja lintsannut aina, kun olen urheilutunti. Mikä sai sut niin tiukan lajin kuin kehorakennuksen pariin? No, tää oli ihan semmoista, niin kuin sanottu, minä katsoin se, että mä päädyin nimenomaan kehorakennuksen, koska minun mielestäni tämä on niin kuin paras, niin sanota, tapa pitää itseäni kuurissa. Katri, kun joskus sanonut, että podaus on podausta, mutta sitten nämä voimalajit on erikseen. Sanotaan molemmat lajit on vaativia silloin, kun ollaan huipputasolla, mutta sitten nämä harrastelijapodari, niin sehän on, voi verrata niin kuin tavalliseen katukävelyyn tai tuollaisiin. Miten tämä vahva mies treeni poikkeaa siitä voimanostoharjoittelusta? No, se perusreeni on sanotaan samaa. Sitten siihen yhdistetään niin kehorakennus, voimanosto ja sitten tämä lajiharjoittelu, niin siinä se on. Niin,
ehkä mitä sarjaa sä teet? Se vähän vaihtelee riippuen kilpailukausi tai peruskuntakauden mukaan, mutta ykkösestä kymppiin sillä välillä toistat. Ja jako on niin, että melkein päivittäin eri liharyhmät. Mikä on sun ennätys penkissä? 302,5. Entäs kyykyssä? 400. Onko tulokset vertailukelpoisia muiden maailman vahvimmien kilpailijoiden kanssa? On. Kyllä sanotaan, että maksimivoimataso riittää. Sitten se on aina niin pienestä, että jos vähänkin lipsua otetaan joku, niin sitten jää niin paljon jälkeen, että ei lipsu. Riku kilpaili maailman vahvimieskisassa ensimmäisen kerran viime vuonna Ranskassa. Lajit olivat miehelle outoja. Onko tärkeää tietää jo harjoitteluvaiheessa, mitä lajeja kisassa on mukana? Jos on tarpeeksi hyvä, niin sitten ei tarvitse mitään tietääkseen, kun menee vaan. Mutta on siinä aina se etu, että siellä on sellaisia tekniikkalajeja, että niitä on pakko reenata. Että ei voi kukaan onnistu ensimmäisen kerran hyvin, jos ei ole yhtään harjoitellut. Mikä on sun paras lajissa? Mitäköhän se olisi? Kaikki. Sanotaan, että sellainen tasaisuus on ehkä paras valtti, mutta ihanne olisi tietenkin se, että olisi joka lajissa paras. Katsotaan nyt tänne. Viime vuonna mukana tämmöinen mies miestä vastaan tukin kanssa taistelu, jossa säkin loukkaannut. Miten sä kommentoit tämän tyyppisiä lajeja vahvamieskisoissa? No se, mitä nyt on yleisöltäkin kuunnellut ja mikä mun oma kommentti, niin se ei ole selvä laji. Se on niin pienestä kiinni, sit taas se tulee kaikki tasapainot ja miten sun kengät sattuu lipsumaan. Et se ei ole suoraan verrannut niin siihen voimaan. Siinä on tuuri aika paljon mukana. Mun mielestä se ei ole hyvä. Se on hyvä lesbeli. Okei. So we just pop this. Well done, just brilliantly. No niin, pahempiakin oot kestänyt. Well done. Okei, no niin. Pure hammast vaan. Pure, ja minutkin voit pure. This has got some local anesthetic in it. Yes, I mean, it's not a very, it's quite a painful injection, but it's got local anesthetic in it, so it should. Se jalka peipataan töngötsystä, pystyt sen tekemään? Kyllä se menee huomioon. Huomioon tehdään tarkkaan kaikki lajit, mitkä tehdään tarkasti vaan, ja sä katsot joka lajit, mitä sä pystyt tekemään. Koska lopputulos siinä nyt on tärkeä, että se on ihan järjetöntä tehdä huomenna yhtä lajia, ja sen jälkeen on paukuseen. Näin.
Ja sama, jos joku kantaa 30 metriä auto, niin sä kannat 30,5, jos pystytään. Kyllä, eikä niin mitään, niin, eikä mitään semmosia kilometrin pätkiä sit enää rasiteta. Jos se kerran ottaa se auto, niin se kantaa sen myös. Musta se oli aika tiukkana siinä vaiheessa Ranskassa, kun Riku loukkaantui, että ilman muuta mies on viivalla, että ellei ole kuollut, niin on viivalla. Tuntui aika kovalta siinä vaiheessa. Joo, koska mä tunnen hänet ja meillä on luonne sanoa, että kun on kyseessä kilpailu. Ja kun tiedä, katso taakse, että kuinka paljon on tehty sen eteen, jos tulee tällainen loukuntaminen, johon on mahdollisuuksia joko vaihtoehto tehdä siis niin kuin lääkärin avulla sen, että pääsisi sitten jatkamaan. Totta kai se on mentävä, niin se niin kuin motivoi, se ei voi olla niin kuin kyse ollenkaan sitä, ettei menisi, koska jalka ei ole poikki, vai se on sillä rajalla. Niin kyllä mä oon ilman muuta, jos hän kyseli nyt minulta meninkö vai ei, niin se on ihan päivän selvä kysymys, hän menee. Kulta, älä pelkä voimalla suoraan. Sulla puhtia riitä, vaikka sä äkkeli kenen mihinkaan. Ei kyllä kili! No niin, näytä! Tysi mun klasma! Just! Joo, ja voimala! Hyvä! Hyvä, Riku! Kulta, ei mitään! On vara, vaikka kuin helvetisti vielä. Hienosti menee. Nyt sä löysit sen paikan. Sä löysit sen kyllä, eikä se karta siinä. Mä en päivä öde! Esi voimani mihin. On, siitä hyötyy tietenkin. Ja sit tarpeeksi se piiskaa, niin se saa aggressiot muutenkin. Koska minä enää mikä sievästi huutin sitten. Mitä sä mietit, kun Riku kilpailee? Minä ajattelin niin, että jos sä ajattelet samalla tavalla kuin minä, silloin kun mä lähden sanota kyykymään, ja se on mulle äärimmäisen raskas, niin mä ajattelin, että kyllä mä nyt annan niin kuin kaikki. Ja mä ajattelin sen, että tää on nyt mun niin kuin se niin kuin kohta, että nyt mä oon siinä kunnossa, tää on nyt niin kuin sanota finaali. Nyt minä olen menossa. Siis mulla pitäisi olla paras vahva ja ei ajatella yhtäkin toista, vaan itse asiassa. Ei ollut tarpeeksi ponnistusta. Se oli vajanainen. Sä pystyt siihen vielä. Kerran koko tyttö. Onko se ollut loukkaantumisia uran aikana paljon? No, polvi on leikattu, kyynärpääleikkaus, ranneleikkaus, sitten normaalit revähtymät, venähtymät, mitä laji kuuluukin. Nyt sanotaan, että vielä ollaan niin suhteet hyvin kasassa. Tähän vahvamieskilpailuun, niin kuin nyt voimailulajeihin yleensäkin, on liitetty dopingaineet, steroidien käyttö. Kuinka te itse suhtaudutte sinä vahvamieskilpailussa ja liupapodauksessa tähän hormonien käyttöön? No enimmäkseen se on näitä, kun nyt tehdään joku tulos, tehdään se salin tai kilpailus, sitten mennään tuonne esimerkiksi uloskaupungille. Tulee näitä kaljahuuruveikkoja, ketkä ei ole niin ikinä tehnyt mitään. Näin nuo puolustus on sitten verrata johonkin sellaiseen dopingiin ja sitten se on niin automaattinen selvyys, että totta kai se on sitä, että eihän se muuten olisi mitään. Että mitä huonompi fyysinen ominaisuus jollain on, niin sitä helpompi se on puolustautua näin. Pystyykö kehorakenteja nousemaan huipulle ilman hormonia? Pystyy. Ihan hyvin. Sehän riippuu minun mielestäni ennen kaikkea yleensä jokaisessa lajissa. Oletetaan vaikka, voisi olla semmoisia, jotka käytävät jotakin aina, tai oletetaan niin. Mulla ei ole sitä tietoa, mutta ei sillä pääse mihinkään. Eli se riippuu aika paljon sen, että ihminen pitäisi olla lahjakas. Siis ihan sama, jos olet niin pianokilpailu ja yrität siellä niin olla huippuvuorossa, mutta tulisi pienistä, niin sä pitäisi olla lahjakas ennen kaikkea. Mutta ihan sama tämä niin kehorakennuksessa. Siis naisille ehdottomasti riitä sen, että hän treenaa intensiivisesti, hänelle riittää yläpäässä erittäin paljon semmoista niin voimantahtoa. Ja sen, että hänelle on symmetria. Miehille, minun mielestäni, jos ajatellaan niin kuin yleensä laje kuin laje, niin siis kun sulla on täällä tarpeeksi, niin kyllä se riittää.
on suorittanut Leningradissa diplomin pianonsoitossa ja toimii soiton opettajana. Miten punttien kolistelu sopii saumatonta sorminäppäryyttä vaativaan ammattiin? Kyllä, ne toimii ihan hyvin. Mulla vaan ei ole töitä nyt tällä hetkellä. Sitten mulla on Oulussahan oli ihan täys työpäivänä. Mutta tämä lama varmasti vaikutti siihenkin myös. Mullahan oli tietenkin suuri yllätys sen, että täällä ei niin kuin kerta kaikkiaan ole mahdollisuuksia vanhemmille maksaa kustantaa niin kuin tommonen harrastus ja näin edespäin. Mutta nyt minä enimmäkseen keskityn tietenkin tähän treenihommaan ja soitan jonkun verran itse. Mutta ei siinä nyt haita ollenkaan niin kuin sanota sen, että jos mä nyt alataljassa vedän pikkuset enemmän ja sitten ruvin soitan, niin ei se vaikuttaa. Eli sormet ei ole kangistuneet? Ei joo, ei. Tietenkin aina tuntuu sen, että jos esimerkiksi mulla pitäisi katsoa, joku mä soitan aamulla ja illalla treenan, tai sitten jos mä aamulla treenan, mä en illalla enää pysty soittamaan, vain vasta seuraavana päivänä. Mutta koska kysyissä ei siitä, että minun pitäisi nyt mennä huomenna johonkin esiintymään, niin mä pystyn ihan hyvin niin kuin hallitsemaan tämä työopetus. Ja kyllä totta kai soitan nyt itsekin, nyt kun on enemmän vapaa-aikaa. Niin. Mutta haita sitä ei ole minkäänlaista ollut tähän asti, vaikka on 10 vuotta treenannut. Viime vuoden kesäkuussa Riku kävi jo toistamiseen näyttämässä voimiaan Kiinassa. Matka oli ikimuistoinen, puolin ja toisin. Sehän on yhtä sensaatio, kun sinne mentiin. Kiinalaiset osasi metriheikkejä. Ei mitään hirveä riskejä muutenkaan. Siellä oli vähän niin kuin Jumala, kun käveli pitkin katuun, niin siellä kamerat räpsi ja liikenne pysähtyi. Sitten meillä oli siellä kilpailuja, tällaisia voimamiesnäytöksiä. No sehän oli sellaista yhtä ihmettelyä, niin pyöritteli päätä, että eihän tämä voi olla totta kai koko homma. Sitten annettiin kiinalaisillekin tilaisuus koittaa siellä. Siinä tuli esimerkiksi sellainen, voi kertoa sellainen ravintolashow ja farmarikävely oli. Missä sitten näytettiin siellä, että näin tämä tapahtuu, kannettiin sellaisia 100 kilon salkkuja, 2 kappaletta molempiin käsiin tuli yksi. Tavallaan vastaan niin kuin matkalaukun kantamista. Kiinalaiset yritti ja puhissa ja mitä tapahtunut, ne ei noussut ilmaikaan ne painot. Sitten tuli sieltä sellainen väkevä kaveri ja yritti, ei mitään. No sit se kikkas, että ei tässä auta muuta kuin laittaa vyökireälle ja yrittää vielä. Vyökireälle, hillitön yritys, ja pam, vyö poikki ja housut alas. Show oli ohi. Se on tiedossa, että podarin täytyy olla tarkka ruokavaliosta ainakin siinä vaiheessa, kun valmistautuu kilpailuun, mutta mitäs vahvat miehet, syödäänkö läskisoosia? Läskit jää kauppa. Se ruokakulutus tietysti määräytyy sen reen ja kilpailijan koon mukaan, mutta sokerit on rasvat, on ruoka ja monia. Paljonko kaloreita menee päivässä? Tuohon ei niin tarkkaa päivärytmitystä, että ei laske joka kaloria, että tuleeko nyt tuosta 100 kaloria, tästä 500. Mut veikkaisin, että kalorimäärä on siinä 1000 varmaan on aika tarkka. Hiupa on täällä ilmeisesti keittiömestari, no minkälaista ruokaa sä Rikun laitat? Rasvahan, siis eläinrasva, me ei käytetä ollenkaan. Mä en ole käytänyt sitä 10 vuotta ollenkaan. Ja täällä käytetään niinku tuommoista, niin kuin sanottaa, proteiinipitoista, sitä viljatuotteita, maitotuotteita. Minä itse en käytä maitotuotteita ollenkaan, mutta Rikovahan se kyllä niin kuin pitäisi ehdottomasti ottaa. Ja, nehän on ihan hyviä siis maitotuotteita ehdottomasti. Mulla vaan se ei sovi, kun se kirjallistetaan mulla, mutta noin sanotaan. Pidä vaikka ei ole niin, että Rikun laissa
tarvitse olla niinku paljon massaa, mutta proteiinissa on niinku, se on päärakenne. Eli ruoka pitäisi olla puhdas. Aineenvaihdunta kannalta sen, että aineenvaihdunta pelaa hyvin, niin pitäisi olla semmoinen kerran 10 päivässä roskaruokapäivä, joka tarkoittaa vaikka syödä jäätely tai hampurilaista tai joku muu poikiva ruoka. Mutta sitä huolimatta siellä ei saa olla mitään tuommoista niinku myrkyä, kuten eläinrasvaa. Puhtas. Mitäs Riku, jos joudut keittiöön, pysyykö soppakauha kädessä? Ei. Ei pysy. Jääkaapin kahva pysyy paremmin. Niin, kyllä minä hoitan sen puolen. Ja se minun mielestäni niin kuin yleensä, koska minä olen kasvattu niin kuin hyvin vanhanaikaisesti ja näin poispäin, niin minä olen sitä mieltä, että se ei ole mikään nainen, joka ei teki ruoka kotona, olko vaikka mies kuinka hyvä kokki. Mutta se kuuluu niin kuin naisten tehtäisiin. Varsinkin jos perheessä on kilpaileva mies, joka on urheilija. Se pitäisi olla ehdottomasti nainen, onko hän vaikka itse ei kilpaile, mutta keitos hän on pitäisi olla, eikä peilimies. Mitäs tämmöinen vahvamieskilpailu käy elinkeinosta? Pitääkö hyvin leivän syrjissä kiinni? No tos mitä on kuunnellut, niin tuo muualla päin maailmaa pitää aika hyvin, mutta Suomessa on vähän ohuempi leipä. Tuollakin kilpailussa Afrikassa nyt niin 16 kilpailijaa tulee ja sanotaan puolet on täys ammattilaisia. Ne keskittyy ainoastaan siihen lajiin, mutta sitten esimerkiksi mun tapauksessa niin tässä pitää painaa normaalit työt vielä ja reenit päälle ja maksaa itse kaikki kulut, niin siinä on vähän eri lähtöpiste. Jos kaksi henkilöä elää ja maksaa kaikki kulut menot, plus ruoat ja näin poispäin. Kyllä meillä niin kuin kuukauden kulutus nousee noin 15 000. Ei riitä, koska Rikolla kummallakin pitäisi käydä hieronta itseäni hoitamaan ja näin poispäin. Niin kuin, kyllä siinä meni varmasti parikymmentä tonnia per kuukausi. Mä en tiedä, riitä sekin. Meillä ruokalasku menee semmoinen 4 000. Mä asutan kahdessa, jos tää on meidän iso koira, mutta näin. Sitten tietenkin meillä on joka toinen kuukausi enemmän lasku kuin puhelimista. Ja suuri osa kaikkea asiaa hoitaa puhelimista tietenkin. No, sulla ei ole soitto-oppilaita, sä oot portsarina, millä te elätte? No sanotaan sit... Se ei ole rahaa. Sit vaan täytyy päivää pidentää sen verran, että jos ei yksi vuoropäivä riitä, niin painetaan kaksi peräkkäin ja nukutaan vähemmän. Ja koska treenataan? No sit treenataan, kun jää aikaa sinne päivän päätteeksi. Joo, no kyllä siinä sanotaan, jos viikkounet on 20 tuntia, niin kyllä se jossain vaiheessa alkaa tökkimään sit. Ja tietenkin antaa tasotus, mutta sanotaan, se on pakko kuitenkin jostain ne markat repii, että siinä antaa, ei ole muuta vaihtoehtoa kuin antaa tasotusta, koska laskut on pakko maksaa ja muut kulut ja sitten kilpailukaan ei viittisi jättää enää kesken, kun siihen on niin monta vuotta satsannut. Niin tämä täytyy nyt yrittää niin, että esimerkiksi viikko ennen kilpailua niin yrittää vähän ladata akkuja enemmän. Sanotaan nyt näin, että tähän asti niin kun me elitti suurin piirtein 4 rahalla, mitä minä myin osake Oulussa. Mulla oli siellä 3 huonetta. Mä myin sen pois ja kyllä mä nyt tähän asti pärjätty, mutta kaikki vaan kyselevät, että oletko treenannut, oletko kunnossa. Ja monet sanonut Rikolla muun muassa just siitä, että ja minullekin, että miksi tällainen mies seisoo ovelle. Mä sanon, että kyllähän se seisoo 19 tuntia, se seisoo niin vuorokaudessa. Niin, että hänen pitäisi niin tehdä vaan, treenata vaan. Mutta ei kukaan ajatteli sitä, että eihän rahat kasvaa kuussa, eikä ne tippu tullut taivasta. Täytyy nyt sitten katsoa, jos tänä vuonna saisi niinku jotakin, ja se on ihan hyvää. Mutta... Toisiko maailman vahvin mieskilpailun voitto suomalaiselle sponsoreita? No Suomessa voi jotain irrota, mutta se missä mittakaavassa, niin se tulee olla ihan sellaista minimaalista, niin kuin se on joka muussakin lajissa. Mutta jos nyt oltaisiin jossain esimerkiksi, jos mennään USA tai joku Saksa, Englanti, missä tulee nämä muutkin kilpailijat, niin
Se on sponsorirahatkin niin eri mittakaavassa. Täällä saa markan, niin se on siellä heti sanotaan tonni. Se ei välttämättä tule täällä toimii ikinä Suomessa. Et siinä täytyy sitten esimerkiksi harkita muitakin vaihtoehtoja, jos tulee hyviä tarjouksia jostain muusta maasta. Totta kai niin täytyy silloin punnita, että kumpi se on järkevämpi, jäät joko tänne tai sitten menet sinne, mistä tarjous tulee. Mutta se on sitten sen ajan kysymys. Kyllä mun varmaan nyt on paras kunto, mitä mulla on ikinä ollut. Ainakin voimataso on kovempi kuin koskaan. Ja ainoa sit ongelma tulee tai tuuri kysymys, että miten onnistuu joku esimerkiksi heittolaji. Ja ne ei ole taas voimassa kiinni, että se on enemmän se liikerata. Et kyllä nyt kunto on hyvä, mutta jos tuurikin on vielä puoleen, niin sit menee ihan hyvin. Onko sun unelmana voittaa maailman vahvin mieskin? No sanotaan, jos ei se olisi, niin ei tässä niinku reenattaisikaan, että se on ainoa tähtä. Terve, se oli nopea hieronta.